No niin, morjesta vaan kaikille ja tervetuloa Korttistudioon. Mun nimi on Aleksi ja tänään te pääsette mun kanssa aukaisemaan 2025-2026 Upper Deck Series 1. Tästä se taas alkaa, eli Young Guns jahti. Torvi. Semmonen torvi tällä kertaa ja totta kai me aukastaan hobbituotetta. Series 1 löytyy siis myös retailia. Mä sanon suoraan, aukaskaa hoppyä, koska sieltä saa kaikki parhaat osumat, mitä tästä voi vaan saada. Mut mitä Series 1 haetaan? Young Guns kortteja ja perusversiota saat 6 on average per boksi. Ja muutamia nimiä sanoakseni Levshunov, Pero, totta kai Demidov, Snookerud. Sieltä löytyy suomalaisia Kemelit, sieltä löytyy Nymanit, sieltä löytyy Niklas Kokot, sieltä löytyy huippupakit Pare ja sitten Bujum, Ryan Leonard, loistava kattaus Young Gunseja. Eli jos oot miettinyt Young Guns jahtia, nyt on hyvä vuosi aloittaa. Series 1 on monille se eka boksi, mistä keräily alkaa. Ja sen takia mä nostan pari insert- ja variaatiokorttia tuolta, joita kannattaa pitää silmällä. Bootlegs, Fanimation, Holotypes, Population Count, varsinkin ne pienempinumeroiset, Dazzlers Gold ja sitten basekortin variaatiot, Swagnificent ja Celebrations variaatiot. Näitten otsit on yli 1/200, joissakin jopa 1/2000, joten pidä näitä silmällä. Mutta boksista ja sen sisällöstä mun ei tarvitse kertoa teille enempää. Kuvauksesta löytyy linkki suoraan Euro Elite Cardsin nettisivuille Euro Elite Cards www.euroelite.fi. Ja sieltä löydät kaikki boksit, Series 1, kaikki uusimmat lätkäboksit, löytyy myös jalkapalloa, löytyy jenkkifutista. Sitä on aivan tajuttoman paljon sitä tavaraa. Käykää tsekkaa. Ja irtokortit. Sieltä itsellekin pari kivaa aarretta on nyt löytynyt. Ja hei, monille kun tää on eka boksi. Jos sä mietit mitä tarvikkeita sä tarvitset, kun sä ostat Series 1. Standardisliivit ja 35 PT toploaderit, niin sä pärjäät tän tuotteen kanssa. Mun mielestä täältä ei tänä vuonna voi paitakortteja tulla, mutta jos voi, niin ota pikkusen paksumpiakin mukaan. www.euroelite.fi eli Euroelite Cards Collect like a champion. Sekä tuttuun tapaan muistahan tilata kanava, tykätä videosta ja tsekata meidän Instagrami Korttilaustudio sekä TikTok Korttistudio. Hakatkaa sitä kelloa, jakakaa kaverille, koska yhdessä vaan parasta ja yksinkin ihan ok. Jahtitorvi soimaan, Series 1 on jälleen täällä. Ja siitä se lähtee. Conor McDavidillä varusteltu Series 1 ja Young Gunsit. Ai. 12 pakkaa, 12 korttia. Se tuttu uusi Upper Deckin tyyli näissä perusbokseissa, joka saisi mun mielestä tulla jopa MVP-henkin. Mutta Young Gunsit. Oishan se Demidov-osuma kiva. Oishan se Pare-osuma kova. Oishan se Bujumi-osuma kova. Jospa sieltä tulisi yksi Young Guns, joka niin sanotusti on mulla siinä keräyslistalla. Ja ne, jotka on seurannut mua pitkään, tietää, että mä kerään Young Guns-kortteja, joten tästäkin löytyy todella monta nimeä, ketkä mä haluan tonne kokoelmiin ja jopa tonne vitriiniin noitten Cale Makarien ja Beniersin ja Raymondien ja muiden joukkoon. Ja Young Gunsissa siisteintä on se, että jos se oikeasti se pelaa paremmin ja paremmin, niin arvo nousee, ja sitten jos se pelaa huonosti, niin arvo laskee, joten irtokortteja ostaessa muistakaa haippi, ja no, mä oon huono etsimään sitä oikeaa, milloin se kannattaa ostaa, mutta muistakaa seurata sitä. Series 1 2025-2026 Hoppiboksi starttaa tästä. Ja tosiaan mainihin noin parit insertit. Pitäkää silmällä niitä variaatioita, varsinkin basekorteissa. Mun mielestä ne lukee siellä takapuolella, että jos se on variaatio, mutta jos sä näet sellaisen kuvan, että siinä on vaikka arkivaatteet tai se tuulettaa, niin tsekkaa, koska ne otsit on pieniä. Katsotaan, minkä näköinen on. Mä katsoin, että on ajastus hyvä. Ajastus hyvä. Brendan Dillon. Ja hieman näkyy tuo nimi heikosti, mutta peruskortti on siis peruskortti näillä sinänsä. Jos et halua sarjaa kerätä, niin joo, statsit tuttu tyyli. Ei taitu niinku muun suomalaisfirman kortit. Sitten meillä on Barclay Goodrow, Shane Gostisbehere, Ryan Poehling, nykyinen Ducks-pelaaja. En tiedä yhtään missä lähtee. Andrew Copp, nyt lähtee. Heti lähtee tuolla Silver
eli Outburst-kortilla, joka ei ole ikinä vielä Janganssi osunut. Anse Kopitar, Jackson Blake, Logan O'Connor, Tyler Myers ja ehkä joku, ehkä ei. Ensimmäisenä otetaan Outburst, ja se on veteraani, kun on näillä se kuvaa, ja se on Matt Boldy ja Outburst-kortti. Hienohan tämä on, mutta kun se olisi kerran Young Guns, niin se olisi kiva, mutta nyt se ei ollut, ja se voi unohtaa. Sitten katsotaanpa näitä inserttejä. Ensimmäisenä Tracking System ja Sergei Bobrovski. Joo, veskareille tällainen kiva oma sarja. Vähän tuosta kepsi-maailmaa. Ja sitten meillä on poikittaisia inserttejä paljon. Philip Forsberg, yhäkin NHL:n tyylikkävät pensselit, ja se on Compositions. Otsit näette videossa. Joo, pikkusen on tuolla tummalla näkyy vekkiä tässäkin, mutta jospa ei Janganssessa hirveänä niitä olisi. Ja siitä seuraavaa pakkaa, Darnell Nurse. Tempään mulla on helppoa. Morgan Riley, Tyler Toffoli, Nick Schmaltz. Sitten se on tutun näköinen tuo Boldy. Nyt siinä on hyvä taustakin mukana. Sitten on insertti, joten taakse Wilsonin Tomppa. Nyt on siitä taklauksesta on mennyt jo hetki todennäköisesti, kun video tulee julki, mutta onhan se myöhässä. Jos tuosta ei anna jäähyä, niin tullaan näkemään Scott Stevens, Paul Curry ja pommi vielä jossain vaiheessa. Eli 2 minuuttia estäminen, niin olisi todennäköisesti säilytty paljon. Taklaus ei sinänsä ollut ruma, mutta se oli niin pirun myöhässä kuin olla ja voi. Se on mun henkilökohtainen mielipide. Ei siitä se enempää. Kiefer Sherwood, Henry Thurn. Kiefer Sherwood aloittanut kauan hyvin. On mulla fantasy-ryhmässä. Jiri Kulic. Ja sit mennään. Katsotaanpas, mitäs meidän 3 inserttiä on. Ensimmäisenä Dazzlers ja Blue ja Tage Thompson. Lähtisikö se Buffalon nousu tällä kauella? Dazzler ihan hyvän näköinen tänäkin vuonna. Tuollaiset mustat rajat ja kiva tuollainen pieni. Aika lailla samaan näköinen. Nyt on tätä käytetty paljon, tämän tyylistä kiiltoa. Ehkä tykkäsin enemmän sitä Dazzlersin vanhasta kiilosta. Sitten Canvas-kortti. Onko se Janganssi vai onko se ihan perus? Olisiko se Stankoven? Olin sanomassa. Ja oishan se ollut Logan Stankoven. Ja jälleen kuva on hyvä. Canvas-korttien kuvat on todella tyylikkäitä. Ja näille keräilijöitä löytyy. Ja sitten meillä on 36. Pitäisikö tietää? Oho. Noah Östlund. UD Portraits. Mä sanon aina Portraits, mutta Portraits. Oisko ruukivuoden lappu? Mahdollisesti. Nyt on tehty tuollainen leikkaus. Tai onko tuo olevina nyt jääkimpale tossa, mutta ihan hauska portretti. Ja näitä aina vaihdellaan vuosittain, minkä näköisiä ne on. Nyt kyllä noita variaatioita ollenkaan nyt miettinyt, mutta kannattaa katsoa selkäkot boxin aukossa kaikki basein taustat läpi. Että onko siellä. Todennäköisestihän se on siinä insertin kohdalla, joten ehkä sen huomaa siinä pakkarakenteessa, mutta mennään Rasmus Sandin, Adam Pele, onpa poikittaisia, Herttilei, Korpisalo, vähän näkyisi niin kuin voisi olla ehkä Janganssi, en tiedä, Tyler Seguin, Filip Hronek, Bo Horvat, William Nylander ja Mark Stone, joka on nyt taas IR-listalla. Week to week, en tiedä onko vielä, mutta todennäköisesti. Sitten näytti hieman erilaiselta. Chatfield on ainakin tuolla taustalla. Svechnikov, Encore. Onpa kyllä vähän sellainen old school. Mikäköhän kortti mulla jostakin Kretskistäkin on, missä on nämä taustat. On kyllä otettu suoraan siitä ja jotenkin tykkää. Voisi base-korttenkin joskus tehdä, mutta Encore, Andrei Svechnikov. Sitten meillä on Lafreniere ja Panarin, eli Compadres. Joo, tässä on tätä vanhaa tyyliä. Joo, mulla on ihan jotakin vanhoja NR-kortteja jossain kotikansiossa, joka on ihan tällä tyylillä. Oi, mikä nostalginen kortti. Mut sieltä Compadres ja heikosti aloittanut Rangers. Jospa me noustasi. Ja viimeinen kortti. Nyt voisi olla Janganssi. Bostoni. Michael Callahan. Nyt on pakko sanoa, että ei kyllä kerro Michael Callahanin kyllä meikälle sitten yhtään mitään. Oma veikkaus on, että sysikammottavassa tämän kauden Bostonissa. Jangans tyyli.
Joo, toi Guns lukee vähän ouosti. Ihan ok. Onks toi nyt niin säväyttävä? Jos mietitään sitten niin tulevaisuudessa vaikka nyt sitä Demidovin ruukikorttia, niin onko tää säväyttävä? Kun mä katson noita, niin esimerkiksi niin Lafrenierin ruukivuodesta tykkään tosi paljon. Viime kausi oli ehkä parempi. Tää näyttää jotenkin retro. Onko tää retro Janganssi jopa? Ei, kyllä tää varmaan ihan Janganssi. Joo. Ei paha, mutta ei säväytä kyllä ihan hirveänä. Mutta sieltä eka Janganssi Michael Callahan. Sitten Elias Pettersson. Nyt jo puhutaan ulosostosta. Heitin kaverillekin sen. Saa nähdä, miten Vancouverilla lähtee. Ilja Libushkin. Evan Rodriguez. Ilja Mikejev. Joku. JJ Peterka. Buffalon paissa nykyään on Utahissa. Pavel Buchnevich. Dylan Larkin. Sean Couturier. Ja Blake Lizotte. On muuten väkkärä tuo Lizotte. Se on pakko. Sitten meillä on Tampa Bay. Kensel. Tuo Bustle. Siinä lukee Bustle. Ihan hieno. Tulee jotenkin jopa ehkä synergisarja mieleen tästä kortista. Bustle. Sitten onpa paljon muuta erilaisia inserttejä nyt kun rupeaa katsomaan. Connor McDavid. Sizzle Reel. Connor McDavid. Tää oli numeroitu itse asiassa, joo. 199. Red. Bustle. Bustle. Numeroitu. Muistakaa tsekata nekin. Sitten oli Sizzle Reel, Connor McDavid ja William Nylander ja Goal Oriented. Täällä on joku QR-koodi. Siitä pääsee suoraan siihen highlightiin. Hauska idea. Hauska idea, koska tuossa näkyy se peli, että missä se on tehnyt sen. Ja tosta pääsee vissiin siihen highlight. Kokeilkaa. QR-koodi. Älkää vielä, kun kelatkaa sitten takaisin, kun olette katsoneet videon loppuun. Aika hauska. Ja tosiaan Goal Oriented. Se lukee Powerplay Slapshot. Joo. Vähän tällainen, tulee vanhat jotkut purkkakortit mieleen ehkä vähän. Sitten Connor Hellebuyck. Matvei Michkov. Jared Spurgeon, eli Spurku. Jesperi Kotkaniemi. Kanvaskortti, joten Rasmus Andersson, Ryan McDonough, Travis Konechny, Michael Kesselring ja Semyon Varlamov. Kanvas, onko se perus vai Janganssi? Brandon Hagel. Jep, kanvaskortti. Perinteinen versio siitä. Oliver Moore, Jangans, joten ihan perus Janganssi oli tuo Callahankin. Toinen vähän ohi, ei mitään ahjoukkaa Oliver Moore. Ja sitten meillä on McDavid, Compositions. Pari McDavidin inserttiä saatu. No, ne on peris erkkarikortteja. Pistetään Janganssi hihaan ja mennään seuraavaan pakkaan. Sitten Kentseli. Danil Miromanov, joka meni muistaakseni waivereihin. Alex Nedeljkovic. David Pastrnak. Sitten on varmaan se Encore-kortti, josta tykkäsin. Brady Tkachuk. Josh Manson. Morgan Barron. Huipusti aloittanut alkukauden. Darren Radish ja Leo Carson. Sitten meillä on Encore-korttina Sasha Barkov. On se hieno tämä. Tämä Encoresta mä tykkään. Se tuo se jotenkin se vanha retrofiiliksen. Sitten meillä on varmaan potretti. Näyttäisi Connor Bedardilta ja se on Connor Bedard. On tällainen vähän kaksinaamaton. Toinen oli hymyillä ja toinen on vähän silleen, että ei hirveänä hymyilytä. Barkovi. Ja tää on itse asiassa Spekle. Niin onkin, näkee tosta. Spekle. Ja viimeisenä Flyers, Saks. Ja Owen Tippett, ja tää on nyt Bustle, ja tää on nyt sininen, joka ei ole numeroitu. Mutta tosta näkee, että se on Speklet. Lukeeko se täällä? Lukee tuolla. Spekle, Potrets, eli pikkusen pienemmän otsin 3. kauden Bedard. Sitten Zach Werenski, Nick Jensen, Vinny Trocheck, me kaipaamme sua Trocheck, olen jo tullut takaisin. Gino Malkin, joko mennään insertteihin, en tiedä.
Ei mennä vissiin vielä. Brandon Duhaime. Stolars. McDavid. Jamie Drysdale. Ja Dylan Holloway. Taas on tää tracking device, mikäli tracking systems. Darcy Kemper. Kortit levisi jo. Base-kortteja taas aivan tajuton määrä tässä pöydällä. Sieltä Kemperi, Kingsin maalivahti. Sitten meillä on 4-5. Ei se ole, joo ei se ole kyllä toi parehi. Mutta Sam Morton. 3 Youngunsia, kenestäkään en tiedä niin yhtään mitään. Mutta katsotaan tulevaisuudessa. Ja sitten meillä on... Elää teettää mulle, että siinä on Stanley Cup ja Chris Kreider samassa kuvassa. Cup Guests. Tai Cup Guest. Kaipaamme sinua Chris Kreider. Onpa tällainen vähän Lord of the Rings meininki tässä. Joo, kyllä muutama muunkin laiturin kaipaisin. Mutta ei mennä nyt siihen Chris Druryyn. Laitan tähän Jangassin hihaan ja seuraava pakka. Sitten meillä on Hine ja hyvää kuvaa Hineestä. Todella. Hine, Sissons, Peyton Krebs, Mattias Maccelli. Saanut vielä Utah Mammutinkin kortin. Sitten on joku spekle niin kuin olisi. Mattias Samuelsson, Parker Kelly, Johnny AHL Broczynski, Logan Stanley ja Mikael Backlund. Sitten mennään spekle. Owen Tippett, Bustle, Spekle-versio. Me ollaan saatu Bustlesta nyt 3 erilaista. Perus, Blue, Spekle ja sitten se Red. Ja sama kortti vielä. Owen Tippett, mutta tosiaan eri versio. Sitten meillä on Canvas. Kaapo. Siinä taas laituri, ketä minä kaipaan. Joo, tuollakin luki Spekle. Kaapo 2. Seattle Kraken. Canvas kortti. Todella hieno. Ja onko Ovi? Ei kun Verenski. Zach Werenskin potretti. Kyllä Rangers-miestä lyödään maahan. Sitten Sam Lafferty ja puolet Young Gunsista on siis saatu. Ja meillä on 3 pakkaa tämän jälkeen, eli 3/4 pitäisi olla Young Guns. McKinnon, Braden McNabb. Katon, koska tuulettaa vielä. Auston Matthews. Siinä saattaisi olla jo, en tiedä. Askarov, Stefan Nissen, Zach Hyman, Chandler Stevenson. Ehkä siinä ei vielä ollut, mutta katsotaan. Sitten meillä on, taitaa vähän base-kortti, joo, Bobby Brink ja Encore. Matthew Nice. Joo, aloittanut hyvin. On mulla Fantasy, niin tulee seurattua Matthew Nicea. Sitten meillä on taas näitä. Logan Stankoven, Bustle ja Levshunovi. Checklisti. Joo, Demidov ja Levshunov. No, kyllä mulle tää kelpaa tietenkin. Siinä on Demidov ja Levshunov Series 1 Young Guns checklist. Joo. Näillä ei ihan hirveänä loppujen lopuksi arvoa ole. Tietenkin jos se siisti, jos tuossa tulisi niin Levshunovikin löysi läpi ja Demidovin molemmat Hall of Famereita, niin siinä on aika kiva kortti. Mutta eihän niiden arvo nyt hirveänä, mutta sanotaan, että ihan kiva kortti. Kiva kortti. Ja ihan perus checklisti. Ja Demidov, Levshunov. Kyllä toi kelpaa. 3 pakkaa jäljellä. Sitten Cam Fowler, ja tämä näyttää just sellaiselta tuuletusvariaatiolta, mutta ei ole. Ne on tehnyt sitä vaikeaa. Rasmus Härkädalin, Casey Sitikka, Mikael Zergachev, Anaheimin Mason McTavish, sitten näytti Kanvakselta, tiedetään, että se on siinä Quinn Hughes, checklist, Markström Vasilevski, maalivahit siellä, Braden Schneider, Mats Zuccarello ja insertit, Kanvas, Ryan Nugent Hopkins, taas kerran Kanvaksessa loistava kuvaa. Sitten on Young Guns, San Jose, Cam Lund, ei mitään hajua. Ja Lane Hudsonin Compositions. Ei kyllä nyt Young Gunsit osu, mutta no tepä olette nähnyt varmaan liveissä mitä on saatu, niin
onko osunut sielläkään. 2 viimeistä pakkaa. Toinen checklist-kortti, jossa on Ketchuk ja McKinnon. Höglanderi, jotakin pikku gikkaa sillä yrittää. Sitten on Nick Suzuki. Connor Geeky. Heti AHL, joka oli mun mielestä outoa tässä nyt kuvaus hetkinä. David Gustafsson. Alexander Wenberg. Brendan Gallagher. Lukas Reichel ja Moritz Seider. Enkore ja sininen. Marco Rossi. Katsotaan, onko numeroitu versio tää sininen tässäkin. Toinen enkore. Juuse Saros. Ja sininen blue ei ole numeroitu, mutta se on pienemmän variaation kortti. Juuse Saros on perusenkore ja sitten meillä on jälleen näitä highlight reel juttuja ja sizzle reel Cale Makar. Ja sieltä pääsee QR-koodilla jälleen Makarin maalin katsomaan. Tää on hauska idea. Tää on todella hauska idea. Hyödyntäkää teknologiaa. Viimeinen pakka. Sitten Jamie Oleksiak, Tyler Bertuzzi, Justin Falk, Michael Amadio, Jeremy Lauzon, Jason Robertson, Piotr Kochetkov ja Radko Gudas. Ja viimeiset insertit. Thatcher Demko, Tracking Systems, Carter Mazur. Nyt ei Janganssit osunut, mutta ei ne aina osu. Carter Mazur ja viimeisenä Cup Guests ja Jared McCann. Ja peruskorttina vielä sillä Brady Skjei. Siinä oli meidän, katsotaanpas mitä Jangansseja me saatiin. Jes, eli Series 1 käydään vaan noin Janganssit läpi. Te näitte noin insertit, te näitte otsit. Janganssithan meitä kiinnosti. Ne ei tänään osunut. Cam Lund, Sam Morton, nää ei kerro mulle nää äijät mitään. Oliver Moore, Michael Callahan, Carter Mazur. Tästä on ehkä kuullut. Kaveri on 02 syntynyt, eli on nyt jo 24-vuotias. Joten ei mikään. Tää nyt oli kivaa, tietenkin nää ottais mielellään erikseen. Mut Demidov ja Levshunov checklisti. Tää nyt oli varmaan paras sitten mitä saatiin, mutta laihaksi jäi loppukaneetin paikka. Siinä oli siis meidän ainoa video Series 1 tänä vuonna ja jälleen kerran Jankans jahti niin ei tuonut sitä odotettua tulosta, mutta sellaista se tosiaan välillä on. Ja mun mielestä se on hyvä myös näyttää teille, ensinnäkin se, että laitetaan taas tuo valo tuosta pois, niin myös sitä, että ei näytetä vaan niitä hyviä bokseja, vaan se keräily on tätä. Välillä ne ei osu ja välillä ne osuu. Nyt ei osunut isosti. Kyllä mä tuosta Demidov Levshunov-kortista tykkään, mutta ei se arvoltaan ole juuri minkään arvoinen. Mielenkiinnolla katson nuo muut otsit tuosta vielä itsekin editointihetkellä, mutta tällä kertaa Series 1 saa nähdä mitä live-boksista tuli, koska tää on kuvattu ennen sitä liveä. Jospa sieltä olisi osunut parempia, mutta paljon jäi kortteja niin sanotusti ostettavaksi, eli kyllä mä tuun keräämään Snookeroodit, Leonardit, molemmat Bujumit ja Parehit. Demidov on pakko saada Levshunov, joten kyllä niihin tulee taas rahaa palaamaan, mutta sitten toisaalta jättää sen 3. boksi ostamatta, niin se helpottaa paljon. Eli jos keräät Jangansseja, niin onhan se nyt fiksumpaa ostaa ne erikseen, mutta jos sä saat sen pakasta, niin onhan se fiilis sellainen, että wuu! Ja sit sulla on paikka saada niitä pienemmän tai harvinaisempia Jangansseja, niin kuin Outbursteja ja vastaavaa. Mutta jos tosiaan kiinnostut Series 1, niin kuvauksesta löytyy linkki suoraan Euro Elite Cardsin nettisivuille ja tähän boksiin. Euro Elite Cards Collect Like a Champion www.euroelite.fi. Sieltä kaikki irtokortit, boksit ja tarvikkeet. Tämän kuun loppuun. Itse asiassa varmaan vaan tämän päivän. Siis ei enää marraskuussa toimi koodi Studio L. Jos on marraskuun, niin älkää käyttäkö koodia Studio L, se ei toimi, mutta jos on vielä lokakuun, niin Studio L, 5% alennusta, www.euroelite.fi, eli Euroelite Cards, Collect Like a Champion. Muista myös tilata kanava, tykätä videosta ja tsekata meidän Instagramin Korttialavustudio sekä TikTok-kortti Studio. Hakatkaa sitä kelloa, jakakaa kaverille, koska yhdistämään parasta ja yksinkin on ok. Ja hoppeja tähän väliin, ja en tiedä mitä tulee seuraavaksi. Ei mitään hajua. Toivottavasti liveissä tuli hyviä osumia. Mä ootan sitä. Kiitoksia kaikille tilaajille. Muistakaa tilata kanava. Moi moi!